Tässä rauhattomassa maailmassa ihmiset pitävät henkilökohtaista mielihyvää onnellisuutensa mittana. Tässä rauhattomassa maailmassa ihmiset pitävät omaa etuaan moraalinsa mittana. Tässä rauhattomassa maailmassa ihmiset pitävät kaikkialle ulotettua kilpailua menestymisensä takeena. Tässä rauhattomassa maailmassa ihmiset kuvittelevat markkinavoimien ratkaisevan ihmiskunnan kaikki ongelmat. Markkinavoimat eivät ole luonnonlaki. Tässä rauhattomassa maailmassa ydinasekantaan sidotulle rahalle on suotu liian suuri määräysvalta. Elämän tarkoitus ei ole sotiminen. Ontossa maailmassa on havaittavissa yhä enemmän, vähemmän viisasta. Miksi me suostumme tällaiseen ontoon elämään?